hyvä oppimisympäristö on semmoinen, missä on tilaa keskustella. Jokainen voi olla vuorovaikutuksessa toisten ihmisten kanssa. Ja semmoinen, missä erilaisuus on hyväksyttyä kaikissa eri muodoissa, myös oppimistaidollisesta. Että jos sä oot jossain oppiaineessa parempi, niin se ei ole häpeä. Jos sä oot huonompi, niin sekään ei ole häpeä. Vaan että jotenkin se olisi semmoinen turvallinen paikka, jossa saa toteuttaa itseään.